Tervetuloa valtakunnan keskusradion uutisiin. Minun nimeni on Ursula Bartolin. Erinomaista päivää. Tänään olemme jalkautuneetkin kaduille jakamaan valtion tarjoamia avustuskasseja. Voi, katsokaa nyt näitä ihmisraasuja, jotka todella tarvitsevat apuamme. Ja tässä meillä onkin hurmaava nuori mies. Kertoisitko nimesi? Rakki. Hurmaavaa. Kerrohan, Rakki, miten liittovaltio mielestäsi pitää huolta kansalaisista? Mitä? Ei tässä huolenpitoa olla nähty. Kansa näkee nälkää ja mokoman leipäpussiko tässä pitäisi auttaa. Juuri niillä teitä pyritään auttamaan. Näitä valtion budjetti menee johonkin ihan muuhun kuin tämmöisiä kannikoita. Poikki. Et tainnut nyt ihan ymmärtää kysymystäni. Haluaisitko kokeilla uudestaan? Minä en miksikään valtion sylikoiraksi rupea. Totuutta ei voi ostaa. Korporaali. Minusta tuntuu, että hän tarvitsee hiukan lisämotivaatiota. Oletko kunnossa? Oletko valmiina yrittämään uudestaan? Hurmaavaa! Kerrohan, Rakki, miten liittovaltio mielestäsi pitää huolta kansalaisistaan? Olet varmasti niin kovin kiitollinen. Olen kiitollinen valtion hyvästä avusta. Niin, ja tästä kaikesta kiittäminen käy itse marsalkkamme Vincent Rossin. Nämä avustuskassit olivat hänen ideansa, ettei kenenkään tarvitse nähdä nälkää tänäkään vuonna näin suuren juhlapäivän alla. Väliaikaishallituksen puheenjohtajamme, itse marsalkka, on uurastanut viime vuodet väsymättömänä rakentaakseen meille paremman huomisen. Kaikki kynnelle kykenevät on tietenkin kutsuttu juhlistamaan ensimmäistä vuosikymmentämme vapaana liittovaltion kansana. Toivottavasti saamme jatkaa myös tulevat vuosikymmenet hallituksen höllassa huomassa.